Digitaalinen innovaatiokeskus eli lyhyemmin DIH on EU:n digitaalinen Eurooppa-ohjelmassa määrittelemä konsepti, joka kokoaa ikään kuin yhden luukun periaatteella yritysten ja muiden organisaatioiden digitaalista transformaatiota tukevia palveluja. Eri alueilla pitäisi olla oma tämmöinen digitaalinen innovaatiohubi, jotka sitten verkottuvat paitsi jäsenvaltioissa, Suomessa eri alueilla, myös sitten Euroopan laajuisesti. Etelä-Savon DIH pyrkii palvelemaan ensisijaisesti alueella toimivia yrityksiä, mutta myöskin julkisia organisaatioita. DIHin keskeinen tavoite on tukea ja edistää digitaalisten teknologioiden ennakkoluulotonta hyödyntämistä ja esimerkiksi liiketoiminnan digitalisoitumista. Valtaosa yrityksistä on hyvin pieniä, on yksiyrittäjiä, mikroyrityksiä, joilla sitten kehittämiseen käytettävät resurssit ja myöskin osaaminen on rajallista. Ja tässä sitten digitaalinen innovaatiokeskus voi tuoda apua siten, että se kokoaa sen tiedon ja osaamisen yhteen paikkaan. Lähtökohta on, että ne palvelut tukis innovaatioprosessin eri vaiheissa olevia tuote- ja palveluideoita aina siitä ideasta, konseptista, valmiisiin tuotteisiin ja palveluihin asti. Konkreettisia palveluja, joita DIH voisi tarjota, niin voisi olla esimerkiksi sellaiset, jossa me hyödynnettäisiin Etelä-Savon alueen TKI-toimijoiden, kuten korkeakoulujen ja muiden oppilaitosten TKI- ja oppimisympäristöjä, sitten yritysten liiketoiminnan kehittämisessä siten, että me saatettaisiin yhteen yritykset ja yritysten tarpeet ja TKI-osaajat, kenties sitten eri oppilaitosten opiskelijat siinä uuden liiketoiminnan ja palvelujen kehittämisen äärellä. Meillä uusimpana on esimerkiksi tämmöinen käytettävyystutkimukseen erikoistunut UX Lab, jolla voidaan sitten erilaisten käyttöliittymien ja palvelujen käytettävyyttä ja saavutettavuutta sitten ja parantaa edelleen. DIH tulee rakentumaan siten, että sille tulee omat verkkosivut, jonka kautta palvelut tulee näkyviksi ja saavutettaviksi, mutta käytännössä sitten sen verkkosivun lisäksi olisi hyvä, että sillä DIHillä olisi oma fyysinen paikka ja ympäristö, jossa käytännössä voitaisiin tehdä yhteiskehittämistä, teknologiakokeiluja ja ennen kaikkea sitten kokoontua yhteisen digikehityksen äärelle. Etelä-Savon DIH valmistuu ja aloittaa toimintansa vuoden 2025 lopulla ja tällä hetkellä rakennetaan palveluja yhteiskehittäen sitten alueen yritysten ja TKI-toimijoiden kanssa.